No niin. Olisi tässä Mersun pakoputki. Ensimmäiselle, että laitan suoran putken, mutta ei näitä pojan vanha peltoauton pakoputkea. Ja niin kävi säkäättä, että mä laitan ton tonne sisuksiin hitsaan tuohon noin. Se menee sinne tonne Mersun siihen putkeen sisälle, niin se kestää sitten. Mä nyt rupea uutta tähän paskaa ostaa, saatana. Tuohon kun hitsaa ja sitten mittaa sen nyt oikein pituiseksi paljon, kun se menee tuonne toiseen päähän. Ja sitten vielä kun jaksaa täältäkin näin ruveta kynsimään toista päätä. Ja se menee tuonne hyvin menee. Sitten ottaa irti vähän heppiä ja tuolta irti keskeltä se. Sitten hitsaa sen kunnolla, niin vittu se ei tuosta enää ikään mene. Tää menee jostain muusta poikki tää auto. Joo, sellaista. On hieno ilma.